Tervetuloa seuraamaan lyhyt elokuvaprojekti Eliaksen Behind the Scenes videota. Ääni. Kotaus 16. Otto 18. Ampumiseet. Käy. Ei tarvii. Ai. Mut se on tähän, no. Mä voin täältäkin sitä laittaa. Ai. Joo, käy. Tuolla. Jossa sitten on joku yökuva. Ja sit tossa on korkeintaan pressu. Kuuluisko se rapsuta fiikseen? Ilmeisesti. Ja peruslukemille kasvan. You're dead, buddy. You're dead. Paperista saa aika hyvin tällaista brain tissue. Jeps. Alright, buddies. Tässä meitä kiinni. Joo. Aikaa harjoitella näitä tuolla yökerhon jonossa. Okei, no niin. No niin, kamera eli on jo. Ja... Ottaako tässä vielä mitään? Koska ei, kuin ei, lähelle, kuin lähelle niin kuin mä voin sitä tuua. Niin... Ei. Ei, myö vaan testata. Joo, okay. Testi. Joo. Kamera, yes. Lyönti yksi, käy. Kamera. Oo. Käy. Tää vaan varmasti kamera. Kamera. Yes. Kamera. Yes. Kokeile vielä. Että... Joo. Osu. Yes. Okei. Okay. Kamera. On. Käy. Kaikki sitä ei pysty muuttamaan sitä koko ajankohtaa illaksi. Vaan sen takia, koska siellä on ne kirkkaat. Se on vaikka kerran kuvataan vittu illalla. Kuvataan päiväkohtauksessa työnä. Se oli kesäaika Suomessa vähän hankalaa. Aurinko päälle. Aurinko pois. Kyllä se seuraava sijoituskeino aurinko. Ei maksa kuin muuta. Verkkokauppa.com. Ei maksa muuta kuin jotain 15 000 semmoinen. Tää voi tämmöstä laittaa vasemmalle puolelle. Saatana! Sami Aisen elämää. Vitu Sami Aisen. Ilaisin lasin Sami Aisia. Me pienen luulen, että Sami Aiset ja Nokkoset on sama. Onks sun Sami Aisi? Ei. Joo. Tämä on meppivällä nyt oli. Tämä on satiaisleppuja. Tämä on satiaisleppuja. Katketaan. Voi vittu. Kaikki ei katsota satu. Ne ei kerro mun lapsuudesta. Olemme seuraamassa lyhyt elokuva Eliaksen kuvauksia. Tässä meidän ohjaajamme Joonas Savolainen. Miten kommentoitte, miten päivä on edistynyt? Miten tämä päivä aikana meidän olisi tarkoitus saavuttaa? No, tämän päivän aikana meillä olisi tarkoitus saavuttaa kaksi kohtausta, mitä pitää kuvata täällä upeassa Lappeenrannan maisemassa. Ja tarkoitus olisi mahdollisimman nopeasti saada nämä purkki. Tämä selvä. Jatketaan. Jatketaan. Mihin musta avu? Se on vähän niin kuin nyt sulla tuo valtava auto. Tulee rätistä. Ei, niin siinä oli sekin vielä. Se kerkesi ottaa paperia eri kohdallansa. Onko nenää vuosi? Ikka on auki ja paperia.
Get some people to. All right. Sitten. Mitäs toi käsi? Tässä sinun on tässä kämmenessä. On siinä. Kummassakin puolella. Onko sitä riittävästi saatua? On. Sitten tuovalla päälle. Voit laittaa kattomalla pois. Laita, joo. Ja sitten tuovalla pois. Kokkaa se valo sieltä sillä tavalla, että Ilona sä saat siihen niinku tupaan lähemmäs. Kohtaus 16. Otto 3. Käy! Kun jouduttiin tekemään päätös siitä, että kuvaukset hajotetaan näyttelijöistä, tuli ottaa valokuvat ensimmäisten kuvausten jälkeen, jotta hiusten pituudet, partojen pituudet, vaatetusefektit, joita hahmoihin oli tehty, pysyisivät elokuvan kannalta oikein. Tilanne. Laitatko sieltä sen raksavalon päälle? Sitten voisi käyttää noita, siis tossa on toi ratsavalo päällä, sitten mikäli löytyy taskulamppuja sun muita, niin ne vois ehkä kääntää sopivat, että... Tästä saadaan se sossi sellainen vilkutus. Sossi vilkutus. Sossi. Itse asiassa tarviiks niitä enempää niitä sossi-juttuja tai mitään poliisi-juttuja tai... Mulla on kännykässä jotain noutoja juttuja. Juu siis hei, muutkin löytyy yhtä. Tää on joku tämmönen. Sää tai diskovalo ja poliisivalo. Tässä muistaakseni joku... Juu, mullakin on se. So when you're near me, darling, can't you hear me, S.O.S. Nyt on aika voimakas toi valo. Jotenkin, kun se on vähän... Kohtas 24. Otto 24. Käy. Joku, ootahan. Ottakas. Missäs vaiheessa Antti annoi tekstille sen ensimmäisen? Mitä sinä nyt, Victor? Joo, sä voit... Joo, katot sinne vähän, vinkkaat, joo. Joo. Kameria! Eikö se käy paremmin, että minä en haluaisi katsoa enää sinne vaan vaan? Joo, se on täällä. Vittu, joo. Kamera! Miten sanotaan venäjäksi, lopeta? Niinku... Stop ruu! Stop. Niinku tavallaan voi sanoa niinku... Sille ei tavallaan... Ihan ei koskaan sano suoraan niinku lopet... Ihmiset selville asioista? Joo. Valmis. Hyvä. Kamera! Ota Ilona Emman tasalta. Mut tää on hienompi. Okei. Okay. Oh. Sitten ymmärrän. Stojana. Onko se Stojana? Stojana! Okei. Noniin, kiitos. Huomiota tänne. Juna, Harri. Joo, pieruista puhuttua. Ääni. Kohtaus 9, Otto 14. Käy. Mä en tiedä mitään mistään rahoista. Kätkiköhän sanoa sinulle niin? Et tiedä. Vitu veijari se osaa olla. Poikki! Pelkää sitä huutoa. Et kun joku huutaa kovaa, niin nyt niinku oikeesti, et se ei enää tunnu kivalta. Ääni. Kohtaus 11, taitaa olla joku Otto 4. Ja käy! Anna Aksana mennä. Tai mitä? Tapat meidät. Poikki. Kohtaus 11, Otto 8. Action! Kohtaus 7, Otto 3.12. Käy!
kohtaus 7. Otto 301. Käy. Poikki. Hei. The end.